No niin, taas mennään. Tällä kertaa ollaan vetämässä sprinttiä Espoossa, Espoon keskuksen maastossa. Meillä oli tämmönen Helsinki sprintti leiriviikonloppu. Käytiin reenaamassa Helsingin suunnista ja Espoon suunnan ja Espoon Akileksen suhutreeneissä. Tässä ollaan lauantai-iltapäivän treenissä, eli tämmönen ihan perinteinen henkilökohtainen sprintti. Aamulla oli karsintamallinnus, siinä vetelin itse vaan kuvailin meidän urheilijoita ja juoksentelin vaan. Ja sitten iltapäivällä ajattelin itsekin josta vähän reippaampaa. Tässä heti ykköselle reitin valintaa. Mietin tässä kohti just kattelin tuonne oikealle vasemmalle, että pitäisikö nostaa tuonne suoraan puskan läpi. Jotenkin sitä sitten pelkäsin vaaleanvihreätä. En tiedä, kävikö mielessä ehkä hetken, että ei sitä saa mennä, mutta olisin sitten saanut mennä. Se olisi varmasti tullut nopein vetää tuo mäki ylös siitä nousta, vaikka ei tämä nyt paha ollut kiertää täältäkään. Oli etukäteen tiesi, että Iivarille mennyt tuosta suoraan ja sitten Kaario-Otto taas lähti tuonne Koopistilta suoraan eteenpäin, niin päätin kumminkin sitten pitää ihan tämmöisen oman valinnan tältä vielä. Ja siinä tarkkaavaisimmat varmaan huomasikin, että tuli hylsy saman tien. Sitten kun luin seuraavaa väliä ja vetelin vaan suoraan tumman vihreän läpi, mikä oli aika haalistunut tänne talvisaikaan. Kakkoselle päätin ottaa vasemman vaihtoehdon. Siinä jäi taas oikaisematta tuo kulma vaaleanvihreän läpi, jos voinut hyvin mennä siitä. Tässä kattelin vähän, nyt voi vetää nyt aitoja yli, mutta oli niin korkeanäköiset aidot, että en lähtenyt oikomaan, että menee nopeammin kuin kierrän kokonaan sen. Ja rasti näkyykin tuolla ja seuraava. Tässä kohti aloin lukemaan ja seuraavaa väliä. Kerrankin yritin pitää sujuvana vähän menoja. Katellaan valmiiksi sitä jo. Ja aika nopeasti päätin, että oikealta puolta kierrä. Ja sitten seuraavana kohteena vaan suoraan edellisen näkyvää taloa päin. Tässä kattelin vähän, kun tuossa oli tuo merkitty kielet olla, että pitäisi varmaan nämä kivetykset ilmeisesti kierretään, mutta pikkasen sitä oikaisin kuitenkin, kun ei siinä mitään tallattavaa ollut. Ja sitten tarkoitus mennä tuonne vasemmalle talon sisäpihalle ja tässäkin yritin vaan yksinkertaistaa niin, että sitten heti kun seuraavasta pistä pääsee vaan vasemmalle, niin sieltä sitten sille pihan keskelle jossain löytyy, pitäisi olla rasti. Tässä havainnoin, että Sauli tulee vastaan, sitten mä katselin hetkinen, eihän se rata mene ollenkaan täällä päinkään, mutta sitten muistinkin, että tässä on tosiaan toisella puolella kartan kääntö, eli Sauli on vetämässä varmasti loppuosuutta. Tässä näin ensimmäisenä tämän portaiden kautta kiertävän reitin ja otin sen suoraan, en hirveästi sen enempää miettinyt. Tässä olisi ehkä ollut nopein tuo keskimmäisiä portaita tuleva reitti, mutta se oli niin jotenkin tuo alue niin pienellä piirretty sen kartta, että en oikein saanut sitä selvää, niin en lähtenyt sitä, en sen tarkemmin tihrustaa, kun tämä näytti kumminkin ihan hyvältä valinnalta. Tässä vähän aikaa mietin, että mistä kohti muskalla mennä tuonne pihaan. Tämäkin tuntuu vähän tämmöiseltä laittomalta, mutta kyllä tämä ihan sallittu reitti oli. Ja sitten taas tässä aloin luiskelemaan seuraavaa väliä jo. Oltiin käyty etukäteen jo vähän niin kuin kisavalmistautumissimulaationa läpi tätä karttaa, kun tiedettiin, missä reeni tulee olemaan, ja katsottu vähän noita, just näitä pahoja alueita, mitä tässä on, eli noita ylikulkuja, alikulkuja, ja mistä niistä pääsee ylös ja alas ja muuta, niin oli tuokin etukäteen kyllä skoutattu jo, mutta en sitä sen tarkemmin muista, niin piti aika paljon miettiä vielä, että olisiko sitä päässyt jotenkin muuten tuonne vitoselle kuin täältä kiertämällä. Turhaan tavallaan mietin siinä, koska näytti heti, että tämä on ihan hyvä valinta, niin olisi pitänyt vaan mennä tänne. Tuossa meni niin kauan aikaa tuossa turhaan miettiessä paikalla, että sinne hävisi sen jo, mitä olisi voittanut ehkä jollain muulla valinnalla. Kutoselle oli ottanut heti ajatuksessa, että kierrän tältä oikealta alikulun kautta. Tässä olisi ollut nopeus ollut jatkaa tuonne suoraan ja mennä näitä portaita alas. Mutta sitä en jotenkin tuossa hoksannut ollenkaan. Tämä oli pikkasen ehkä pitempi reitti täältä kautta. Toisaalta ehkä vähän selvempi, mutta no. Jatkossa tullaan huomaamaan, että olisi ollut kannattanut mennä näitä portaita, niin jos ne olisi tiedossa silloin alustalla myöhemmin radalla sitten, nyt en tiedä niistä tavallaan ollenkaan. Niin jäi sitten käyttämättä myöhemminkin. Siitä rastilehmaus ja kohti pitempällä välillä. Tässä olisi ehkä pitänyt mennä tuolta vasemman kautta tuonne rastille, koska nyt kun huomataan, niin tämä olikin tämmöistä aika heinikkoista tuo loppupätkä tästä välistä tuonne ylös noustessa. Se olisi ollut ehkä pikkasen nopeampi vetää tuolta vasemman puolelta. Ei olisi ollut matkaa varmaan yhtään se vähempää, mutta olisi päässyt vetää kovalla pohjalla ihan koko matkan rastille asti. Ja tässä tulee lisäksi tämmöinen aika jyrkkä nousu tätä heinikkoista pätkää pitkin ylös, niin tämänkin olisi saanut vältettyä tuolla vasemmalla valinnalla. Mutta sinänsä ei nyt hirveästi eloa, jos olisi niin kovassa kunnossa, niin tähän heilattaisi ylös aika helposti kyllä.
Tässä jotenkin vähän ihmettelin, kun mä odotin jotenkin, että näkisin semmoista kaksi pitkäkuloista rakennusta, minkä välistä puikkaan tonne, mutta sitten ne olikin vähän tällä niin sivussa piilossa. Että pikkasen tuossa tuli tuommoista turhaa ihmettelyä. Ei ihan osunut omiin kuvitelmiin tuo, miltä se sitten näytti maastossa. Mutta nyt tälle lyhyelle välille oli sitten jo valmiiksi kuvat hyvin päässä, kun oli äsken käynyt katsomassa tai kurkkimassa sitä vähän portaita, mitä nyt noustaan tuonne ylös. Ja tässä taas ensimmäistä tuosta vaan vasemmalle sitten ylös ja kohti rastia. Ja sitten tässä aloin pikkasen katsella jo seuraavaa väliä. Siinä oli vähän tuommoista reitinvalintatyylistä. Tai lopulta, no ei siinä hirveästi valintaa ollutkaan, mutta että päätin sen tuossa matkalla. Tässä en jaksanut kääntää takaspäin, vaan ajattelin, että mä jatkan suoraan, että monesti ihan kiva, kun jatkaa tälleen eteenpäin, mutta eihän tässä ole mitään järkeä. Mä hävisin tässä sen verran, kun tuosta lipulta käännyin ja tulin takaisin siihen lipulle käytännössä, kun olisin voinut kääntyä suoraan takaisin vaan ja jatkaa taakse. Mutta jotenkin oli niin laiska fiilistä, en jaksanut kääntyä sitä paikallaan, vaan kävin tuolla mutkassa hakemassa vauhtia kädellä sitä. Tässä mietiskelin vielä, että kerrenkö vasemmalta vai menenkö oikealta portaista. Mutta sitten sinne miettiessä kerkesin ja mennä tänne oikealle valinnalle, sitten päätin, että mennään suoraan. Ja tästähän näkyykin nuo portaat tuolla jo edessä, mihin sitten ollaan menossa. Eli sinne vaan sitten. Tässä oli kyllä pikkasen teki mieli vetää tästä suoraan tuosta kieltä nurmikon yli, mutta maltoin mielin ja kiersin tältä ihan kiltisti ympäri. Olin sitä hyvin ylpeä sitten, että en mennyt kieltystä, vaikka houkutus kävi mielessä. Sitten tässä katselin jo seuraavaa väliä taas yritin taas miettiä, että kannattaako se kierrellä tuota kiellettyä aluetta. Aika paljon tulee mutkaa, mutta jotenkin ei. Pikkasen olisi tehnyt mieli ehkä, tai en jotenkin ajatellut, huomannut ollenkaan tai niin takapäin. Olisi mennyt taakse suoraan nuo portat alas ja kiertää sieltä oikealta puolelta tämän väliin, mutta ei tämäkään huono ollut varmasti täältä. Taas sinne pikkasen ehkä meni turhaan semmoiseen ihmettelyaikaan, että olisi vaan nopeammin pitänyt tehdä päätös ja toteuttaa vaan se. Kyllä itsellä huomaa, että näissä sprinteissä tahtoo ihan tosi pahasti jalkohan annetaan suunnista. Jotenkin on niin kauhean kiire koko ajan mennä eteenpäin, että ei malta niin kuin katsoa karttaa tarpeeksi. Tämmöisellä selkeällä kohteella pitäisi lukea paljon enemmän niitä valmiiksi noita välejä etukäteen. Eikä vaan juosta, mitä tahtoo itselle käydä sitten monesti. Että tulee vaan konkreetta paikka painattaa, niin sitä keskittyy vaan siihen kovaa vauhdin pitämiseen. Ja eikä tullut luettua tarpeeksi sitä karttaa. Ja sitten tämmöisessä kohdissa, kun sitä alkaa lukemaan, niin tässä pitäisi pystyä sujuvasti vaan menee, kun on valmis katsonut nämä kaikki kohdat. Ja tässä itsellä tulee toinen semmoinen vähän tyypillinen oma virhe, että mä oon vaan katsonut rastia jossain tällä takana, sitten mä katson näin lipun tuolla, onko tuo oma, sitten ei, kun täällähän se on nurkan takana oma, että mä jotenkin en kauhean tarkkaan katsoa sitä aina välttämättä sitä rastipistettä, missä se niin on, vaikka spritissä on niin aika olennainen asia kumminkin tämä laji, että se katsoo, että missä puolella se on mitäkin ja tarkastaa se piste sitten. Jotenkin jäänyt sitä metsätunnistuksesta päälle semmoinen, että mennään sinne keskelle vaan, niin kyllä sieltä niin löytyy, mutta tässähän se ei aina ihan niin helposti löydykään välttämättä. Tuossakin edellisellä välillä tässä tuli vähän ehkä pyöteltyä turhasta, ne valita suoraan vai jompikumpi puoli. No, tällä pitkällä välillä ei ollut hirveästi reitin valintaa. No periaatteessa olisi tuolta oikealta kiertää, mutta tässä ei tai näkyä ihan nyt kartalla kunnolla. Mutta kyllä se nopea oli kumminkin vasemmalta. Tässä taas oli kauhea himoa oikaista tuossa tämän mutkan suoraan, kun se oli merkattu kieltys, vaikka hyvin olisi voinut mennä, niin taas maltoin kiertää siitä pisteet. Ja tässä taas olisi voinut oikaista puskakin pikkasen, koska se oli vaaleanvihreitä, mutta en sinne kumminkaan mennyt. Tässä oli niin selkeä seuraava rakennus, minkä takana se rasti, että tässä ei tarvinnut juuri lukeskella mitään, että keskityy vaan juoksemaan ja täältä näkyy näin kaukaa tuo kolo, mistä puikahdetaan tuonne liuskalle, niin senkin puolesta pystyy vaan yrittää saada mahdollisimman kovaa vauhtia itsestä irti. Tässä olisi ehkä pitänyt tässä kohti jo niin vähän katsella seuraavaa väliä tuonne vasemmalle, vaikka pikkasen kurkata, miltä se näyttää, mihin ollaan menossa. Koska eihän tässä niin varsinaisesti mitään suunnistettavaa enää tänne rastille, kun se on vaan käy tuolla lipulla ja takaisin sitten. Mä olen jotenkin tässä vaiheessa vasta tarkemmin katsella seuraavaa väliä. Kattelin tuonne vasemmalle tässä muutaman kerran, että pääsikö sieltä jotenkin menemään, mutta eihän se nyt mitään järkeä ole takaisin vaan tuonne. Ja sitten päätin mennä oikealta puolelta seuraavan väliin. Tässä itse seuraavalla rastilla oli myös tuo kartan kääntö. Ja se olisi pitänyt ehdottomasti tässä vaiheessa alkaa kääntellä ja karttaa ja katsoa sitä seuraavaa väliä. Mä en niin katsonut sitä yhtään. Mä yritin jotenkin saa selvää tästä vaan tuosta porrashässäkästä, että miten tuosta pääsee tuonne ylös. Mä olin tässä menossa sinne portaisiin vähän, mutta sitten päätin, että ei hitto, että ne on jotenkin tuommoiset niin sekaavat, että en mä mene siitä portaista, mä kierrän vasemmalta. Vieläkin jotenkin ihmettelin niitä portaita, että miten sinne niin mennään ja kattelin tässä, että siinä on joo. Jatkoa eteenpäin. Sitten katsoin hetkinen, oliko siinä niin reunassa mitään aitaa. Sitten katsoin täältäkin, että eihän siinä ole mitään aitaa täällä puolella. Mähän pääsin tästä suoraan tuohon portaisiin.
Ja tuostahan tosiaan kartta oli piirretty tuohonkin aita, mutta eihän siinä mitään aitaa ollut, että sen takia oli tosi hankala nähdä tuo väliä, kun se oli niin pieneksi piirretty karttaa, vaikka oikeasti siinä on paljon isompi väli olla, mistä pääset tänne portaaliin. Tässä yritin sitten epätoimisesti leimata tuosta häkkyrin läpi, mutta eihän se onnistu. Tässä vasta käännin karta. Aloin ihmettelemään seuraavaa väliä, tämä oli niin aika hankala reitinvalintaväliä, mä olin jotenkin ihan pihalla tästä, mihin pitää tästä oikein mennä, ja kummalta puolta mä kierrän. Mä menin lähteä tuolta, ja sitten mä katsoin, että ei, sieltä kannata mennä. Pitäisikö mennä takaisin, josta mä sitä tuli, ja sieltä velikangas otti mut tuossa kiinni, ja sitten mä että ei vittu, en jää ihmettelemään, mä menen vaan veljen perään, että eiköhän se osaa. Ja missattiin kumpikin tuossa suoraan, olisi päässyt tuosta kolosta alas tonne oikaisemaan tää. Ja sitten vaan veljen perään. Että ei kyllä, aika katastrofaalinen tuo kyllä tuo edellisen rasti otto ja siltä lähtö, että en ollut kyllä niin kuin jotenkin hajosi pakka ihan täysin, että en ollut ollenkaan valmistautunut tähän väliin ja niin kuin ihan sekaisin siinä kyllä touhu. Sitten mä ajattelin, että otetaan tässä edes yksi väli tätä velivauhtia, että se sen verran pysyisi näkötuntumalla, että saisi pikkasen irrotettua enemmän vielä miehestä irti. Ja tässä ei hirveästi tullut lueskeltua kartta, että katsoin vaan, missä suunnilleen se rasti on sillä takana. Ja vähän itse asiassa katsoin ensin, että se on se sama rasti, millä käytiin jo, mutta eihän se ole, se on vähän pidemmälle sinne oleva rasti. Ja yritin pitää tässä vaan tuon velin vähän niin kuin näkötuntumalla, että saan sitä mahdollisimman paljon hyötyä omaan menoon. Mutta eipä tuossa tietysti perässä pysynyt, kyllä sen verran paljon kovempaa juoksi, että ei auttanut. Näitä rastita leimasta. Mä katsoin, että tuossa oli Iivari ja Virtasen Akseli kertaamassa niiden suoritusta, niin ajattelin, että pitää laittaa vähän lisää vauhtia, että näyttää juoksu hyvältä pojille, kun ne kumminkin katsoo. Tässä välillä en ole kyllä ollenkaan valmista. Tämä on muuten aika hämärä kohta tässä, kun katsot tuossa. Tuossa on tuollainen ihme mukulakivi nousu tonne. Mä mietin, että hetkinen, saako tästä mennä, kun siitä se juo, sitten kai sitä saa mennä. Ja sitten rasti on itse asiassa semmoisessa kohteessa, mitä ei kartassa ollenkaan, että noita portaissa ei ollut niin kuin olemassakaan tässä kartalla, että ne oli ilmeisesti tullut tuohon kartan tekemisen jälkeen vasta. Siinä oli aika moni itse asiassa hämääntynyt vähän, että mikä ihmesysteemi tuo oli. Sitten tähän mäkeen se veli sitten karkasta ei enää jaksanut. Pikkasen vielä vilahti tuolle ja piti alkaa itsekin taas suunnistamaan. Tässä kattelin vaan nyt tonne häkkyrän keskelle ja sillä, että se nyt näkyykin lippu jo, niin se oli siinä mielessä helppo. Sitten seuraavalle rastille aloin katselemaan vaan lähinnä, miten mä pääsen pois tältä sisältä, että kyllä tästä pitäisi niin jo suoraan vaan kun jatkaa, niin pääsee portaita alas tältä ja sitten tuonne seuraavalle rastille. Aika suoraveisesti pystyy menemään tässäkin. Kattelin täältä jo noita taloja, mitkä näkyy tuolla aikaa, että minkä talon reunaa haluaa juosta ja sitten vaan sinne mahdollisimman nopeasti. Tässä vaiheessa nyt kun käännyn tuonne pihalle ja siellä taas pitäisi jossakin näkyä se rasti ja siellä se näkyykin. Mutta taas tosiaan tässä itsellä vähän se, että en mä ole kauhean tarkkaan katsonut, missä se rasti on tuolla. Että jotenkin oletetaan, että siellä se näkyy jossain ja siellä se näkyy tällä kertaa, mutta pitäisi kyllä jotenkin tarkemmin vaan nuo katsoa. Samoin tässä rasti, että lähdössä katsoin jotenkin tosi epämääräisesti, että se rasti on tuolla niin kuin parkkipaikan kulmassa, että sinne kohti vaan. Ja sitten lähdin juoksemaan niin sitä parkkipaikan kulmaa kohti, näitä veli tuli tuolta sinne päin vaan, että siellä on rasti. Sitten mä katsoin, hetkinen, eihän tuolla kulmassa ole mitään. Sitten, eihän se missään kulmassa ole se rasti, kun se on tuolla niin kuin tämän parkkipaikan palstaan vasemmassa reunassa. Ja sieltä leimat. Ei tämä nyt iso virhe ole, mutta kyllä siinäkin tuli taas tämmöinen turha koukaus tuolta oikein kautta, koska voinut tulla suoraankin tuohon rastille. Sitten pitkä veli katsoi heti, että ei kannata mitään muuta kuin kertaa tätä vasemmalta selkeä linjaa pitkin ja yrittää vähän vauhtia taas saada lisää. Täältä pääsee aika hyvin. Ja tässä olisi tietysti taas voinut pikkasen ehkä enemmän lukea karttaa, kun on tässä olisi tilaisuus kumminkin siihen. Mutta tuli vaan taas innostuttua tässä juoksemaan, eikä niin luettua sitä karttaa, että se sitten tuolla seuraavalla välillä ehkä pikkasen kostautuu sitten. Sitten tämä temppu, että olisi pitänyt vaan tässä tihrustaa vähän sitä karttaa, kun olisi ollut siihen mahdollisuus. Mutta vauhti vie, minkä teet. Tuossa taas tuo kepsi menee vähän eri puolta, mistä mä juoksin näköjään, että en ihan mennyt noin koukkuun kautta niin kuin tuohon piirretty kepsi. Täällä katsoin, missä se rasti näkyy, ei näe mistä. Se on varmaan, että autojen kunnossa takana, että sinne vaan puikataan, niin eiköhän sieltä löydy. Ja siellähän se olikin. Tässä oli muuten jännä rastipiste, oli tuossa niin kuin puussa keskellä vihreitä, kiellettyä vihreitä. Teoriassa sinne rastille niin kuin ei periaatteessa vaan saisi mennä, jos se niin kuin oli tuo puu se rasti. Mutta näin tällä kertaa. Tässä sitten tosiaan paras vaihtoehto olisi mennyt oikeassa näkyvistä portaista ylös, mistä olisi voinut tulla sillä aikaisemmilla kerralla alas. Mutta mä jotenkin ollut niitä portaita, en tullut sinne alas, niin mä jotenkin nähnyt tässä kartassa. Mä jotenkin kuvittelin, että ne on tuo
sininen häkkyrä tuossa, mikä näkyy oikealle, ne portat, mistä mun pitäisi mennä ylös, ja ne näytti niin vaikealta, niin mä ajattelin, että en mä siitä mene, että mä kierrän täältä, mistä mä olin aikaisemminkin tullut, ja tää nyt oli aika huono ratkaisu kyllä, että tässä hävisi varmaan vähintään 10 sekuntia, tuli aika paljon enemmän matkaa täältä kiertäessä, kuin että jos mennyt sitä portaita ylös. Jotenkin ei vaan oot niin paljon sprinttirutiineja, että hahmottaisi noita kaikkia, vaikka tosiaan etukäteen oltiin käytänyt paikkoja, ja ainakin portat oli kyllä katsottu, että vanhalta kartalta, että missä ne niin on, ja että niistä pääsee, mutta se oli unohtanut täysin. Tässä kattelin sitten, oli ylpeä itse, niin kuin huomasin, että tästähän pääsee suoraan puikata tätä taloa läpi. Että mennään siitä, että en halua kyllä ottaa yhtään nousua enää, että sen verran alkoi tuntumaan jaloissa, että mahdollisimman suoraan vaan täältä pihan läpi. Ja tässä piti vielä varmistella, että saadaan näistä nurmikosta varmasti mennä. Joo, saa mennä. Ja tästäkin nurmikosta voi vielä oikaista. Ja juu, siitä vaan. Ja sitten kohti rastia. Ja tässä jotenkin yhtäkkiä yllätin, että mä jotenkin sanoin, että hetkinen, mähän tulin tältä pihalle. Että nyt tästä pitää kääntyä tuonne vasemmalle rastille. Mä aloin katsoa, että hetkin, että onko se nyt vielä tuonne eteenpäin vai ei, kun olihan se tuolla se rasti. No niin. Ihan tämmöinen turha taas ohiajo. Tosi helposta rastista. Et jotenkin olin koko ajan taas pikkasen eleessuunnistuksen kanssa, eikä pysynyt niin kuin homma gripissä. Sitten päätin, että mennään tämmöinen suoraviivainen mutkittelu. Että olisi voinut kiertää enemmän isommin tuolta vasemmalta tai sitten no periaatteessa oikeinkin puolelta, mutta päätin, että mennään tästä tämän ympäri, mistä olin tultu aikaisemmin. Pikkasen tässä kiersin tätä kivetys kiellettyä, mutta en ihan kokonaan sentään. Ja sitten täältä kohti rastia. Mutta siinä Viilo tuli vasta, että oli ottanut eri valinnan kakkoselle kuin itse. Pienen kulmaoikoja. Tässä katselin jo valmiiksi tai ihan loppua sitten, että muistin tämän rasti, missä oli juossut ohi sinne ihan alussa. Että se on tässä nyt tämän pusikon vieressä. Ja sitten tässä kohta muistaakseni katselin jo tuonne vasemmalle, että on valmiiksi seuraavaa rastia, sitten mikä tämän rastin tulee seuraavaa löytää tämä aukko, ja sitten missä tämä menee, että siitä mennään, joo. Että ei tarvitse, kun rasti lähtee, niin suoraan vaan pöykata takaisin siihen, mistä tultiin. Lopulta en itse tiedä, oliko tuo paras valinta mennä tuolle takaisin, mihin mä lähdin, että olisiko voinut oikealtakin puolta kiertää tuonne rastille. Mutta jotenkin, kun se oli pystynyt katsoa valmiiksi, mistä sinne mennään, niin se oli niin nopeasti toteuttaa, että se ehkä oli ihan siinä mielessä hyvä. Tässä jotenkin tajunnut ollenkaan, että tuosta mä oikeastaan suoraan tuosta kolosta sinne rastille. Mä kiersin tältä vasemman kautta turhaan ympäri vähän. Tuossa meni muutama sekunti varmasti hukkaan. Ja sitten viimeinen rasti enää tuolta kaukalon vasemmalta puolta päätin mennä. Se näytti suorimmalta reitiltä. Vielä vähän yrittää saada vauhtia lisää miestä, mutta eipä sitä enää juuri tässä kauheasti irronnut. Tähän oli tullut tämmöinen uusi kukkapenkki, niin vähän aloin miettimään hetkin, että saako sitä nyt mennä, mutta sitten mä ajattelin, että kyllä me nyt mennään tästä, kun se kartassa on, niin silloin sitä ei kielletty, että siitä vaan. Ja olihan siinä pieni kaistale tuommoista, missä pystyi kävelemään. Oli kyllä tosi kivaa sprinttiä ja mahtavaa päästä juoksettelemaan ihan kuivassa maastossa ja pitävällä alustalla näin joulukuun puolivälissä. Kiitokset vaan Espoon suuntalle hienosta treenistä. Aika paljon sinne tuli takkia ihan keulaan, mutta ihan perus OK sprinttisoritus itseltä.